Hei, ärsyttääkö sinuakin, kun kaikki katsovat jatkuvasti puhelinta? Tai ehkä itse huomaat tuhlaavasi tunteja päivästäsi turhaan scrollaamiseen, etkä sen takia saa mitään oikeasti tärkeää tehtyä. Ei hätää, tässä videossa näytän sinulle, miten muutamalla yksinkertaisella asetuksella pystyt puolittamaan ruutuaikasi ja saamaan enemmän tehtyä. Olit sitten koulussa, junassa, bussissa tai ravintolassa, näet ihmisiä tuijottamassa puhelimiaan tuntikaupalla päivittäin. Tiedän, miten helppoa on vain uppoutua puhelimeen, kun pitäisi tehdä jotain tylsää, kuten läksyjä, töitä tai vaikka tiskata. Mutta se, mikä on helppoa, ei aina ole sitä, mikä tekee meistä onnellisempia tai aikaansaavampia. Siksi haluan jakaa kanssasi muutaman yksinkertaisen vinkin, jotka voit ottaa heti käyttöön ja joiden avulla vähennät ruutuaikaasi. Lupaan, että huomaat eron nopeasti. Ensimmäinen vinkki. Aseta puhelimeesi ruutuajan rajoituksia. Useimmissa puhelimissa on sisäänrakennettu toiminto, jonka avulla voit asettaa aikarajoja esimerkiksi sosiaalisen median sovelluksille. Valitse itsellesi sopiva raja, vaikka 30 minuuttia päivässä, ja pidä siitä kiinni. Toinen vinkki. Poista turhat ilmoitukset. Kaikki ne jatkuvat hälytykset keskeyttävät sinut ja houkuttelevat avaamaan puhelimen. Mene asetuksiin ja pidä vain tärkeät ilmoitukset päällä, kuten viestit tai puhelut. Kolmas vinkki. Kokeile pitää puhelin älä häiritse tilassa tiettyinä aikoina päivässä. Kun saat rauhassa keskittyä ilman jatkuvia keskeytyksiä, huomaat olevasi tehokkaampi ja ehkä jopa onnellisempi. Näillä yksinkertaisilla keinoilla pystyt ottamaan kontrollin takaisin ajastasi. Ei enää turhaa scrollaamista, vaan enemmän aikaa oikeille jutuille. Kokeile näitä vinkkejä ja kerro kommenteissa, mikä toimii sinulle parhaiten. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa.